Lempijäätelömaku. Kui? Vastaava. Kysyin. Mun lempimakua jäätelössä. Mansikka tai ole. Mä tykkään suffelista. No, lempi jalkapallopelaaja. Messi. Eiku Tyyne. Entä lempi herkku? Semmonen Coca-Cola-pullo, joka on kirpeä ja se on pinkkisini. Ne on hyvin. Entäs lempi suolainen herkku? Suolakeksi. Mun lemppari on sipsit. Varmaan cheese nacho ballsit tai ne. Eiku niin joo, munkin on cheesepullit. Ne on ihan best. Sitten... Mikä on sun lempivideo, mikä me ollaan tähän mennessä ladattu? No kun mä vaihdan niitä. Niin, mutta lempivideo, mikä siellä on ja nyt, tällä hetkellä. No se, jossa mä vaihdan niitä vaatteita ja mä ollaan. Sitä ei ladattu. Koska se epäonnistui. Mun on se maistelu, missä mä maistan niitä nuudeleita. Pitäisikö tehdä uudelleen joskus, mutta vaan kaikilla eri herkulla. Pitäisikö me käydä normaalissa joku päivä? Sieltä saa kaikki erilaisia herkkuja. Kuten Japania. Kuten Japania. Sieltä ei kyllä mun tietääkseni saa Japania.